Strategiahan tarkoittaa tämmöistä pitkäjänteistä suunnitelmaa. Ja kun on kyse pitkästä shakkiottelusta, niin se mikä ratkaisee voittajan on nimenomaan taktiikka! Mä haluan, että me muutetaan takas Suomeen. Teisä jotain itselle, sä oot saanut pilattua ihan riittävästi asioita. Mä oon ihan varma, että sä pärjäät. Mä vähän luulen, että mä en pärjää. Mut kumpi on kumpi? Se me ehditään selvittää, kun on ensin ratkaistu maailman energiakriisi. Mistä me puhuttiin? Sun lapsista. Mä olen vanha liiton mies. Ja mä haluan vielä kerran ottaa vastuuta tästä maasta, jonka tulevaisuudesta mä välitän. Mä olin vastuulle. Sä olet taas päättänyt, miten meidän elämä muuttuu ja mun pitää sopeutua siihen, jolle mä haluan erota. Kiinnostaako sua olla huomattavasti enemmän yhteydessä Jarnoon ja Jonnaan? On aika olla rohkea ja antaa impotenssille kasvot. En mä tunne ketään nelikymppistä. Mä tunnen vaan semmosen pienen pojan. No nyt aivotetusti. Ja miten meidän elämä on mennyt? Niin mä olen siitä pahoillani. Oletko? Olen.